pääse illalla katsoa syöttöjä yhdessä. Mammalle opetat samalla. Kallehan pomppi sen metrin korkeen. Kalle on liekistoa. Pari perusasiaa niin siihen syöttöön. Ensinnäkin, että opettelee syöttämään vain varman syötön. Jos haluaa opetella alakierteen, niin se opettelee vain se yhteen kohta. Sitten pyrkii siihen, että sen saman syötön saa painettua sitä paikkaa lyhyenä ja pitkänä esimerkiksi. Sekin on jo kyllä monelle aika vaikea. Saa sen saman syötön eri paikkaan. Sitten sen jälkeen, kun se alkaa sujumaan, niin sitten voi vähän vaihtaa kierrettä. Ja on tämän pippurin kanssa vähän sitä reilata, mutta yhtäkkiä tulee näitä. Niin ei pippurin pahoja. Nyt oli tonne. Periaatteessa aika samalla liikkeellä. Aika paljon erilaisia syöttöjä sitten, kun vielä vaihtaa sitä paikkaa. Se on vastustajalla aika vaikea. Se osuma varmaan sillä, että se vaatii syöttöä sellainen, mikä kyllä vaatii vähän enemmän harjoittelua, että sen saa, varsinkin että siihen saa sen kierteen vaihtoehto. Ihan sekin, että saa kovan alakierteen uskaltaa lyödä siihen palloon. Sitten vaikka ihan sama syöttö ilman kierrettä. Monesti saa kaverit pois. Syöksi sitten tuossa vähän. Mehän syötellään kuinka sattuu meikäläiset perun. Ihan eri variaatioita kyllä. Säkin, mikä ilmoittautui Lavian kunnanmestaruuskisoihin ensi sunnuntaina. Mitä ensi sunnuntaina? Oh. Anna avoimekka. Avoimekka tonne. Silja on maailman viikon. Noniin, se on meidän pelastus. Me ollaan kova paikka, kun menee sekä tuossa pokaali Lavian kunnan rajojen ulkopuolelle. Joskus on saattu vahingossa tämmöinen käymään. Joo, Kalle vahingossa vei se joskus. Vahingossa voitti. Mihin säkkään ensin? 19.15. Meillä on kaikkia kato tason mittausturnauksia ja Pasi Valasti Lavia Openeita. Ja mitäs toi pallon väri, niin taataan mestaruuskisoissa vaan valkosapallo? No se on nykyisin vakioitunut, niin melkein pelataan suurin osa kisoista valkosapallo. Joo, onko divisioonissa väliä sitten? Ei sillä. Keltainen ja valkoinen on molemmat virallisia. Joo, joo. Yleensä vähän vaihtelee myös sen mukaan, että minkälainen on hallissa väritys.